Hyvää pyhäpäivää ja tervetuloa tänne Hakunilan kirkkoon. Tänä lumisena sunnuntaina vietämme täällä kasteen päivää. Myös täällä Vantaalla pihamaat ja luonto on verhottu valkoiseen lumipeitteeseen. Ja valkoinen on myös liturginen väri tänään ensimmäisenä loppiaisen jälkeisenä sunnuntaina. Tänään muistamme kastetta. Jos haluat, voit vielä tässä vaiheessa käydä hakemassa jonkun pienen astian, vaikkapa lasisen tai jonkun muun, jossa on vähän vettä. Voit myös varata itsellesi siihen viereen kynttilän, jonka voit sytyttää. Käytämme niitä vähän tuonempana myöhemmässä vaiheessa. Tässä Jumalan palveluksessa kanttorina on Laura. Moi. Suntiona palvelee Panu ja pappeina Sari. Hei vaan. Ja minä Tiina. Laulamme seuraavaksi virren 808. Siinä on tuttu Ystävässä lapsien virren sävel. Ja kasteesta kertovat sanat ovat tehneet Sakari Häkkinen ja Niilo Rauhala. Tänään muistamme suurta lahjaamme, jonka saimme kasteessa. Kasteessa meidät siunattiin pyhällä ristin merkillä. Ja tuo ristin merkki kulkee elämässämme mukana aina. Otsaamme ja rintaamme. Piirretty risti on Jeesuksen ystävien merkki. Olemme Jumalan rakkaita lapsia. Me voimme nyt muistaa omaa kastettamme piirtämällä tuon pienen ristin merkin vaikkapa otsaamme tai kämmeneelle. Ja jos sinulla on nyt tuo vesikulho, josta Tiina puhui palveluksen alussa, siinä lähelläsi voit käyttää myös vettä tuon ristinmerkin tekemiseen. Vanhemmat, te voitte tehdä ristinmerkin oman lapsen otsaan tai kämmenelle. Ja kuka siinä sinun lähelläsi onkaan, voitte tehdä
pienet ristinmerkit siunauksen merkiksi toinen toisillenne. Me olemme koolla Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kasteessa Jumala kutsui jokaisen meistä nimeltä omaksi lapsekseen. Kaste merkitsee ikuista Jumalan rakkautta. Jeesus, Jumalan poika, on meidän vapahtajamme. Jumala rakastaa meitä ja hän haluaa meille hyvää. Hän näkee meidät ja hän näkee myös sen, mitä me elämässämme kadumme, mikä meitä harmittaa. Jumala näkee myös kaiken sen, mitä emme itse ymmärrä pyytää anteeksi Jumalalta tai toinen toisiltamme. Me rukoilemme nyt yhdessä ja voimme tehdä sen sanoilla ja myös liikkeillä. Tiina, vaihdatko sinä sanat tuonne seinälle myös näkymään? Eli minä lausun edeltä rukouslauseen ja teen liikkeen ja sen jälkeen voit tulla mukaan samoilla sanoilla ja samoilla liikkeillä. Tämä on yhteinen synnintunnustusrukouksemme. Rukoilemme. Jumala, sinä näet minut. Sinä näet minut. Näet syntinikin. Anna minulle anteeksi. Anna minulle anteeksi. Jumala sanoo meille, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Me saamme anteeksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Laulamme nyt kiitosvirtenä virren 135. Thank you.
Rukoilemme. Armollinen Jumala, rakas taivaallinen Isämme, kiitos kasteen lahjasta. Kiitos rakkaudestasi elämämme kaikissa vaiheissa. Vahvista meissä uskoa, rakkautta ja auta meitä luottamaan sinun armoosi ja olemaan armollisia itsellemme ja toisillemme. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme nimessä. Aamen. Raamatun Uuden testamentin lukukappale on tänään Galatalaiskirjeen 3. luvusta. Te kaikki olette Jumalan lapsia, kun uskotte Jeesukseen Kristukseen. Kaikki te, jotka olette Kristuksen kastettuja, olette pukeneet Kristuksen yllenne. Yhden tekevää, oletko juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, mies vai nainen, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te kaikki olette yksi. Laulamme päivän virren 219. Tämän sunnuntain evankeliumi on Luukkaan evankeliumin luvussa 3. Nousemme sitä kuulemaan. Kansa oli odotuksen vallassa. Kaikki pohdiskelivat, oliko Johannes ehkä Messias. He saivat Johannekselta vastauksen. Minä kastan teidät vedellä, mutta on tuleva minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes avaamaan hänen kenkiensä nauhoja. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Paljon kansaa oli kastettu. Kun myös Jeesus oli kastettu, niin taivas aukeni hänen rukoillessaan. Ja pyhä henki laskeutui hänen ylleen näkyvässä muodossa, kyyhkysen kaltaisena. Ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Tämä evankeliumi vie meidät hetkeen,
jolloin Johannes Kastaja kastoi Jeesuksen. Evankeliumissa kerrotaan, että kasteen jälkeen kyyhkynen laskeutui Jeesuksen pään päälle ja taivaasta kuului, sinä olet minun rakas poikani. Me tiedämme, että tuosta hetkestä alkoi Jeesuksen julkinen toiminta ja kaikki se, mitä hänestä tiedämme, miten hän toimi, ketä hän tapasi, mitä hän puhui, tapahtui tuon kasteen jälkeen. Myös meidät kasteessa kutsutaan julkiseen toimintaan, siis elämään kristittyinä tässä maailmassa, kulkemaan Jeesuksen jalanjäljissä. Kastehetkessä nykyään sytytetään kastekynttilä. Ja minullakin on täällä mukanani kastekynttilä, jota meillä Hakunilan seurakunnassa käytetään ja jokainen kastettu saa kastekynttilän lahjaksi. Voit nyt myös siellä kotona sytyttää kynttilän palamaan oman kasteen muistoksi. Kristus valo valaisee pimeän. Tuossa kastekynttilässä on tuo kyyhkysen kuva muistuttamassa Jeesuksen kasteesta, mutta myös Pyhästä Hengestä, jonka Jumala meille kasteessa antaa kastelahjaksi. Pyhä Henki meitä rohkaisee, auttaa rukoilemaan. Ja Pyhä Henki on myös voima, joka luo yhteyttä ihmisten välille, toisiin kristittyihin, lähellä ja kaukana. Kasteessa me liitymme kristittyjen suureen perheeseen. Oman perheemme lisäksi olemme siis Jumalan suuren seurakuntaperheen jäseniä, kaiken ikäisinä kaikkialla maailmassa, juuri sellaisena kuin olemme. Ja tuo yhteinen suuri perhe myös kantaa meitä, sillä eri puolilla ihmiset rukoilevat toinen toistensa puolesta, myös sinun ja minun puolesta, myös tässä kirkossa. Meillä täällä Hakunilan kirkossa on kastepuu. Siinä on vihreitä lehtiä, joihin on kirjoitettu jokaisen kastetun etunimet. Tavallisesti tuo kastepuu on tuolla alttarin takana, alttaripöydän vieressä, tai alttarikaiteen takana, alttaripöydän vieressä, arvokkaimmalla paikalla. Ja kun tulemme tänne kirkkoon, saamme muistaa sitä puuta katsoessamme, kaikki kastetut. Muistamme ne vauvat, jotka olemme kastaneet. Vauvat ja heidän perheensä. Lapset tuovat paljon iloa tänne koko asuinalueellemme. Myös heille, jotka eivät kuulu siihen ihan siihen omaan perheeseen, mutta joita näkee tuolla kadulla. On ihana nähdä lasten kasvot, ilo ja hymy. Kastepuuta katsoessa muistamme nuoret, jotka kastamme rippikouluyhteydessä. Tai ne lapset, jotka kastamme ennen rippikoulua. Muistamme heidät, heidän tarinansa ja läheisensä. Kastepuuta katsoessa muistamme myös, että täällä kastamme myös aikuisia.
Kaikki kastetut kohtaavat jonkun tai jotkut meistä työntekijöistä täällä kirkolla. Joku meistä tai jotkut meistä tuntevat jokaisen kastetun. Kastepuuta katsoessa rukoilemme jokaisen kastetun puolesta. Emme voi aavistaa, mitä kaikkea heidän elämän polkuunsa sisältyy, mutta aina voimme rukoilla hyvän Jumalan siunausta ja läsnäoloa kaikille kastetuille ja heidän läheisilleen. Kuinkahan suuri olisikaan se kastepuu, jossa olisi kaikki maailman kastettujen ihmisten lehdet? Kaste ei lupaa meille helppoa elämää. Joudumme elämään monenlaisten pimeyksien keskellä. Elämä kristittynä ei tarkoita, että elämässämme ei olisi vaikeuksia. Kastettuina meillä on lupaus, että me koskaan vaella pimeydessämme yksin, vaan edellämme kulkee Kristus, elämämme valo. Kun Kristus kulkee edellämme, saamme voimaa kulkea kaiken sen kanssa ja kaiken sen läpi, jota elämässä ja maailmassa kohtaamme. Täällä Hakunilan seurakunnassa on käsillä hyvä ryhmä, jonka ahkerat kutojat tekevät kastesukat kaikille kastetuille. Jokainen saa sen kokoiset sukat, jotka sillä hetkellä ovat hyvät. Kastesukat ovat niin kuin kastemekko. Kun ne puetaan jalkaan, ne ovat Jumalan rakkauden ja huolenpidon merkki. Silloinkin, kun jalkamme kasvavat suuremmiksi kuin nämä sukat, tai suuremmiksi kuin omilla vanhemmilla, niin silloinkin Jumalan armo ja kasteen armo on totta. Kastesukat eivät koskaan jää pieniksi. Kristus valoa katsoessa muistamme, että Jumalan rakkaus, kasteen lahja, kulkee mukanamme ikuisesti myös tämän elämän ja kuoleman rajan yli. Muistatko, ketkä ovat sinun kummejasi? Mitä mukavaa olet heidän kanssaan päässyt tekemään? Yhteiset hetket oman kummin seurassa ovat tosi arvokkaita. Monet meistä on myös kutsuttu kummeiksi olemaan elämässä läsnä, lähellä, auttamaan arkisissa asioissa, kuuntelemaan ja muistamaan niissä elämän tärkeissä hetkissä ja käännekohdissa. Yksi kummin tärkeimpiä tehtäviä on rukous oman kummilapsen puolesta. Kun kastan lapsia tai aikuisia, kysyn aina kummeiksi tulevilta, mitä he haluavat rukoilla oman kummilapsen elämään. Terveyttä, rakkautta, onnellista elämää, ystäviä. Mitä sinä haluat tänään rukoilla oman kummilapsesi elämään? Entäpä jos tänään tämän palveluksen jälkeen vaikka soittaisit tai lähettäisit viestin
omalle kummilapsellesi ja kertoisit, että olet tänään ajatellut erityisesti häntä. Ja että rukoilit hiljaa mielessäsi kaikkea hyvää hänen elämäänsä. Kastehetkessä kummien lisäksi on paikalla usein muita perheen läheisiä, monia sukulaisia ja ystäviä. Kastehetkessä otetaan monia valokuvia, joista sitten jälkeenkin päin voimme katsoa, ketkä pääsivät juhlaan mukaan. Viime aikoina on ollut surullista, että kovin monet, jotka olisivat tahtoneet tulla, eivät olekaan voineet osallistua. Se on tuntunut kohtuuttomalta. Perheet ovat joutuneet miettimään, ketä voi kutsua. Ehkä tässä tilanteessa entistä enemmän ymmärrämme rakkaiden ihmisten merkityksen ja myös sen, kuinka luja side ystävyydellä ja sukupolvien ketjulla on. On tärkeää, että on olemassa ihmisiä, jotka ovat eläneet jo kauan ennen meitä ja paljon pidempään kuin oma elämän mittamme on. Sukupolvien ketju on usein katkeamaton ja ehyt. Ja joskus myös elämän kolhujen ja vaikeiden vaiheiden mukiloima ja rikkirepimä. Ja joskus jäljellä on paljon ikävää ja kaipausta. Kastehetkellä me kiitämme kaikista niistä ihmisistä, jotka Jumala on elämäämme antanut, ja rukoilemme, että saisimme elää tätä elämää vielä pitkään yhdessä heidän kanssaan. Kasteessa tarvitaan vettä. Ihan tavallista hanasta tulevaa puhdasta vettä. Joskus kastevesi ammennetaan erityisestä lähteestä, esimerkiksi mökkijärvestä tai merkittävältä ulkomaanmatkalta. Ilman vettä ei voi kastaa. Tavallinen vesi tekee kastehetkessä näkyväksi Jumalan rakkauden. Kaste pesee meistä pois kaiken sen, mikä voisi erottaa meidät Jumalan rakkaudesta ja toinen toisistamme. Vesi on elämän edellytys. Vesi puhdistaa, virkistää, kannattelee ja antaa elämän koko luomakunnalle. Tarvitsemme vettä niin peseytymiseen, ravinnon valmistamiseen ja janon sammuttamiseen, kuin myös on tärkeää välillä kuulla raikkaan kevätpuron solinaa tai myrskyävän veden meren pauhua. Voimme muistaa omaa kastettamme myös silloin, kun sukellamme tuttuun rantaan tai virkistymme suihkussa. Ymmärrämme, että puhdas vesi ei ole itsestäänselvyys, vaan suuri lahja ja terveen elämän tärkeimpiä edellytyksiä. Rukoushelminauhan kastehelmen rukouksen sanoin, rukoilemme. Jumala, sinä annat veden kautta koko maapallolle elämän. Kun sukellan veteen tai suihku käy raikkaasti ylitseni, muistan kastettani. Jumala, ja sinun pelastavaa toimintaasi veden kautta. Auta meitä pitämään puhtaasta vedestä huolta.
Kaste on suuri lahja sinulle ja minulle. Lahjaa ei tarvitse ansaita, eikä sitä voi ansaita. Lahja otetaan vastaan. Kaste on suurinta rakkautta. Kastetta ei tarvitse yrittää ymmärtää järjellä. Kaste on asia, jonka äärellä on lupa jäädä ihmistä suuremman Jumalan suojaan. Nukkumaan, niin kuin pieni kastevauva usein kumminsa sylissä tekee, kun häntä kastetaan. Se riittää ihmisen osaksi Jumalan edessä. Ja sitten kun olemme aikanamme saaneet tarpeeksi osaksemme Jumalan ja läheisten ihmisten rakkautta ja huolenpitoa, olemme sitten myös valmiita toimimaan tässä maailmassa Jeesuksen lähettiläinä, toimimaan hyvän puolella. Me nousemme nyt tunnustamaan yhteisen uskomme kolmiyhteiseen Jumalaan. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Hiljennymme nyt yhteiseen esirukoukseen. Tässä esirukouksessa myös kastepuu saa jälleen uusia lehtiä. Rakas Jumala, elämän luoja, sinä annat meille joka päivä ihania, arvokkaita lahjoja. Kiitos kasteen lahjasta, jonka kautta olet koko ajan lähellä meitä. Tämän päivän annan Jeesus sylisi, rakkaat kaikki kannan Jeesus sylisi. Jumala, kasteessa sinä olet kutsunut nimeltä omaksi lapseksesi Lenni Kai Kadiman ja Daniel Anton Brantin. Siunaa ja varjele heitä koko elämän ajan. Siunaa heidän perheitään ja kaikkia rakkaitaan. Kiitos kummeista ja kummilapsista. Kuule, kun rukoilemme hiljaa mielessämme omien kummiemme ja omien kummilastemme puolesta. Auta meitä olemaan hyviä matkakumppaneita elämän matkalla.
Anna meidän oppia yhdessä kummiemme ja kummilastemme kanssa tuntemaan paremmin sekä toisiamme että sinua, Jumala. Ota maailman lapset Jeesus sylisi, pienet sekä suuret Jeesus sylisi. Hyvä Jumala, sinulta saamme elämämme ja sinä kutsut meidät luoksesi, kun matkamme maan päällä tulee päätökseen. Rukoilemme seurakunnassamme kuolleiden ja hautaan siunattujen Tuure Tapio Rantakankaan 75-vuotiaana Länsimäestä, Yrjö Esaias Kososen 72-vuotiaana Hakunilasta, Eila Kyllikki Kemppaisen 75-vuotiaana Hakunilasta ja Hilkka Mirjami Salomaan 81-vuotiaana Länsimäestä. Kaikkien heidän puolestaan. Anna sureville omaisille lohdutuksesi. Kiitos, että sinun rakkautesi ja kasteen armo kantaa myös kuoleman rajan yli. Kiitos, että kutsut Jeesus sylisi. Kaikki saavat tulla Jeesus sylisi. Uuden vuoden alkaessa pyydämme johdatustasi, luottamusta tulevaisuuteen. Rohkeutta olla toinen toistemme tukena, vaikka yhä joudumme elämään etäämmällä jopa rakkaimmistakin ihmisistä. Rukoilemme esirukousta pyytäneiden kanssa. Anna uupuneille voimia, levollisia yöunia ja helpotusta kaikkiin vaikeuksiin. Rukoilemme avioparin kanssa. Ja pyydämme levollista yhdessäoloa, huolien väistymistä ja ilon löytymistä. Rukoilemme varjelustasi vaikeassa tilanteessa lastaan odottavalle pariskunnalle. Kuule rukous ystävien, kodin, lasten ja lastenlasten sekä talousasioiden puolesta. Sinä, Herra, loit meille kauniin maailman. Sinä annoit meille tehtävän pitää huolta toinen toisistamme ja luomakunnastasi. Auta meitä tässä tehtävässä. Rukoilemme rauhaa ja iloa kaikkialle maailmaan. Ota järvet, metsät, Jeesus sylisi. Eläimet ja kasvit, Jeesus sylisi. Aamen. Tämän sunnuntain kolehti seurakunnassamme on suunnattu Hakunilan suuralueella asuvien vähävaraisten perheiden tukemiseen. Tätä tukea on mahdollisuus antaa seurakunnassamme esimerkiksi diakoniatyön kautta. Laulamme seuraavaksi virrestä 490.
Rukoilemme taivaallista Isäämme lapsen luottamuksella sanoen: Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Nousemme laulamaan ylistysvirren, virrestä 490. Voit ottaa vielä vastaan hyvän Jumalan siunauksen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Yhteinen palveluksemme on pian päättymässä. Saamme vielä kuulla kyllä kaunista musiikkia Lauran toteuttamana aivan viimeiseksi. Mutta tässä kohtaa kutsun sinua mukaan jo tulevan sunnuntain palvelukseen jälleen täällä Hakunilan kirkossa kello 12. Ja sieltä Hakunilan Facebook-sivuilta nämä palvelukset ovat nähtävissä myös viikon varrella. Voi sitten palata sinne myöhemminkin. Tuossa messun alkaessa puhuimme, tai Tiina puhui vähän puhtaasta valkoisesta hangesta. Ajattelen, että tänään kasteen muistamista voisi olla myös se, jos sukellamme ihanaan valkoiseen lumipeitteeseen tai pyllähdämme suksillamme nurin hankeen puhtaaseen valkoiseen lumeen ja virkistymme, puhdistumme. Myös se voi olla kasteen muistamista. Vai mitä, Tiina? Hyvä idea ja hyvä tapa viettää tätä pyhäpäivää tämän Jumalanpalveluksen jälkeen. Kyllä. Haluamme yhdessä toivottaa sinulle oikein siunattua pyhäpäivää ja lumista alkavaa viikkoa. Hei hei. Hei hei. Kuka on sinun suunnitelmassas? Kuka on, mikä tarkoitukseni? Miksi synnyin tällaiseksi? Kuka on sinun salaisuutesi? Onko maan päällä pala taivasta? Onko kaikella tarkoitus?
koituksensa. Onko kaikki sun valtakunnassa? Tekö uuden ihmeen aina kun joku syntyy? Sinä kaunis ja ihmeellinen, sinä suuri ja täydellinen. Sinä tuot minut valoon ja kirkkauteen, sinä ravitset, sinä suojelet minun kirkasta sun valollas. Ja turvaa rakkaudellas, minut siunaa, kuin illoin minut siunaa. Miksi armosi onkaan ääntö? Minut siunaa, minut siunaa.